jo paikalle. Kauankohan pysyy tuon susikoira tuolla paikalla? Ota sitten sätä. No oli erinomainen seuraava. Joo. Muistatko Hirvonen paljon se oli istumisen jälkeen, ei tarvinnut kävellä koko ajan? 15 taas. 15. Muissa oli normaali 30. Ei. Vähän viemättä oli 30. Ei istunut. Se on otettu pois. Se oli erinomainen liike. Olisi saanut olla vähän pitempi valmisteleva osa. Niin. Eli ehkä tuon päin sinne laskeskelin. Pino perusasettaja suoraan, se oli kyllä sitä pitää ottaa 1,5. Vähän ennakoitua. Ja pysyy paikalla. Hyvä. Jännittää tuossa rouvas. Keskittyy. Vertaa vielä. Antoiko se luvan vai? Anto, sä sanoit, että käsi. Se on näköjään tällä kentällä otettu tuota etuomenua ennen. Tää helvetin huono kenttä. Tommoselle minun pienelle malille. Ne on niin hirveän pitkä tää nurmi. Ei oo, mä katon kanssa, pitäis ajaa ihan sinne. Vähän ylämäkeä tuossa vielä. Niin.
helppo ottaa tuomarin lupaa noissa kaikissa liikkeissä, että saadaan, koska mulla oli kirjoitukset kesken, kun niin mä kirjoittelin täällä hyvää ja saa jo rupea seuraavaa tekemään. Ei se sitten ollutkaan niin hyvä. Lähdetään katsoa seuraamista. Perusasento ennen aloittamista on erittäin tarkkaavainen, erittäin tiivis. Koira lähtee hyvin seuraamaan. Ei reagoi aukauksiin. Käännökset on erittäin tiiviitä. Rytminvaihtelut on oikein oppiset. Rytminvaihtelun jälkeen tultaessa seuraavan käännökseen koira on liian tiivis. Ja mentäessä tosta, niin näkee selvästi, että koira haittaa sun kävelyä. Koira voisi olla vähän väljempi, harvoin näin päin, mutta nyt näin päin. Ja tuollaisessa henkilöryhmää niiden koira käyttäytyy hienosti, ohjaaja ei aina minkäänlaisia apuja siinä. Istumiset on nopeita, liike on erittäin hyvä. Liikkeestä istuminen, ei mitään huomauttamista, liike erinomainen. Liikkeestä maahanmeno, siinä on kanssa alku on erittäin tarkkaavainen. Maahanmeno on erittäin nopea, luoksetulo on voimakas ja halukas. Koira tulee suoraan ohjeen sivulle. Liike on hyvä. Noutaminen. Missään muulla ei mitään huomauttamista muuta kuin se, että luovutus koira tulee suoraan sivulle. Liike on hyvä. Hyppynouto, samat virheet, eteennouto. Esteenouto siinä oli se, että ohjaajan pitäisi ottaa sen verran, että kerkeen edellisiä kirjoittaisi. Alku jäi vähän näkemättä, mitä siinä tapahtuu. Siinä kanssa koira tulee suoraan sivulle, liike on tyydyttävä. Eteen lähettäminen on alku on erittäin tiivis, iloinen. Meneminen on erittäin voimakasta, koira menee todella nopeasti maahan, liike erinomainen. Paikallaolossa ei mitään huomauttamista. Jaa, mä en ole nyt pisteellä. Ei niitä tarvitse. $92 pistettä.